Kolille saavuttiin. Mukana on tällä kertaa Riitu ja Aili Marikan lisäksi. Ja tuolla lähdetään kohta hissillä tuonne yläpihalle ja sitten siitä starttaillaan meidän reissu. 2 yön reissu tehdään. Mennään hissillä yläpihalle. Ja olisi tarkoitus mennä tänään tonne Ylämurhi kämpälle ja huomenna lähtee tutkimaan luolia. Mietikö tää rysähtäis nyt? Näin putoaa. Tosiaan ollaan kansallismaiseman luona ja halutaan ottaa kuvia Instagramiin, eli tosi nykyaikaista. Nyt lähdetään kohti tuonne Akkakolia ja Pahakolia tästä Ukkokolilta. Hui, enää en lähemmäs enää. Eikö? Ja näyttää pelottavalta. Saavuttiin Mäkräaholle ja Mäkrä on tuolla takana. Lähdetään sinne kiipeileen kohta. Ensimmäinen tauko. Otetaan vähän vaatetta pois ja kohta lähdetään nouseen sitten sinne seuraavalle vaaralle. Tässä lähdetään Purola-aholta, niin nousee tuonne Mäkrän päälle. Jyrkkää nousua tänne Mäkrälle. Ihan nelikontin tarvi mennä, mutta kuitenkin. Tullaan tänne Mäkrän päälle. Peitään tässä sileällä kalliolla kahvitaukoja. Hyvät maisemat meillä tauolle. Nyt ollaan siinä Mäkrällä. Se on se vaara, missä lukee Mäkrä, niin ollaan siinä. Sitten aika paljon korttia täällä Mäkrän huipulla. Tuolta me tultiin Ukko- ja Akkakolilta ja tää sama nätti maisema aukeaa tältä Mäkrältä. Tossa on varmaan kaskikoivikkoa tässä. Kivan näköinen. Vaarallisen näköinen kivi. Tai vaarallisen, kivan näköinen kivi. Lippa. Saavuttiin Ikola-aholle. Tää on kans nätti paikka. Pidetään tässä semmonen lyhyt tauko ja sitten jatketaan. Matka jatkuu kohti Ylimurhia. Vielä vähän matkaa on sinne Ylämurhille. Säyttiin tähän vielä. Pitää lounastaukoja. Tästä on 3 kilsaa vielä sinne. Tässä syvästi jatketaan. Siellä näkyy Mäkrä, mistä on tultu. Ja hetken päästä ollaan siellä Ylämurhin tuvalla. Jauholanvaara huipulla ollaan. Sievät maisemat ja kohta ollaan perillä. Mitä mieltä tytöt on? Ei mistään. On ollut kiva reissu. Joo. Iso pahka löytyi täältä. On todennäköisesti. Varmaan. Tai pirua. Saavutaan Ylämurhille. Tää meidän Ylimurhin tupa oli aika kiva, että tää on pöytä ja sänky ja sitten on toi kerrossänky ja pien kamiina ja aurinko
valo tai voimalla toimii täällä lamput. Ja tässä on meillä iltanuotio oottamassa. Marika pääsee paistaa makkaraa. Makkarat paistuu. Kahvia keitellä. Marika on onnellinen, kun se rahas makkaraa mukaan ja se on myös McDonald'sin kanafräppi tuolla kassissa. Kyllä. Tää on huonosti tää mun suodatin toimii. Tää on varmaan talven jälkeen jotenkin ihan mennyt tukko. Pitää huono kotona. Se on hyvä. Piti vielä tyttöjen kanssa käymään Pirun kirkolla iltakävelyllä. Nyt kun hämärtää, niin käydään tsekkaa sekin paikka. Täällä on tämmönen kunnon kuumotus vanha autiotalo tässä matkalla Pirun kirkolle. Muutenkin alkaa olla tämmöstä hämärää ja tämmöstä. Niin käydään kuumottelee vähän tuossa. Hui. Hui, täällä kyllä kummittelee. Mitä siellä on? Paljon kaikkea. Reikkiä ja kahvia ja viinaa ja... Hui. Tässä oli tää Metsähallituksen logo, että... Se toi Metsähallituksen logo, että kyllä tänne varmaan saa niinku siis tulla. Meneekin portaat tänne Pirun kirkolle alas. No niin, nyt lähdetään tyttöjen kanssa tonne Pirun kirkkoa tutkimaan. Meneekö mä ekan? Miten tää romahtaa? Ei se varmaan, jos siellä täällä käy niin paljon porukkaa, niin... Mutta ei huueta kuitenkaan tai räplätä mitään. Hui miten syvää tää. Nuo on kyllä oikeesti aika tolleen herkästi tossa. Niin. Rokotettaa jäässä tää lattia. Se jatkuu vielä tänne. Mahtuu. Tänne on tippunut tuolta katosta kivi. Varokaa, tääkin on tosi liukas. Ottakaa käsillä tukea. Täällä on myös tämmönen silta. Onko siellä se Järnefeltin runo? Oh. Se on varmaan se Järnefeltin runo siinä. Se on kirjoittanut runoa. Varokaa, että te astu sitten. Aha. Se on se, joo, se on se Järnefeltin runo. Varokaa, täälläkin on tosi liukasta. Nyt ollaan perille. Tuolla Taru kertoo, että kun kurkkaa tonne, niin näkee vissiin Piru. Se on tullut tänne kirjoittamaan runan. Mut se on, mä en muista, katsotaan. Se oli se, mitä siinä luki. Menkää varovasti. Hui! Tyttöjen kanssa ollaan tässä iltanuotiolla syömässä iltapalaa ja kohta mennään tuonne tupaan sitten. Pötköttelee, tytöt varmaan pelailee korttia vähän aikaa. Kiva päivä on ollut kyllä ja Pirun kirkossakin kerettiin käymään vielä tämän päivän aikana. Huomenna sitten mennään etsiä sitä Suomen pisintä luolaa. Tää iltahommat tehtiin. Tytöt lukee tuolla sängyssään vielä. Marika nukkuu tässä
Huomenna jatketaan taas uudella vaelluspäivällä. Aamupaloja tässä justiin syödään ja sitten ensi yö varmaan tehdään silleen, että tytöt on teltassa ja me ollaan Marikan kanssa tossa varaustuvassa. Katsotaan sitten, että tarkeneeko tytöt siellä. Pitkältä lammelta pitää hakea tuossa ylämurhilta vedet. Se on tämmönen lauta. Mulla on vaan sattunut vähän huonot kenkävalinnat tänne, mutta täytyy nyt yrittää, ettei kastele sukkia. Ja sitten päivä 2. Lähdetään varmaan käymään Pirunkirkolla, että Marikakin pääsee tutustumaan ja sitten käydään Suomen pisimmällä luolalla katsomassa, jos löytää sitä suuaukkoa. Mulla ei oo niin hyvä haave. Mulla on se paita. Oliko se liupiskaa? En huomaa. Tässä on linnun kakkaa. Joku se. No, on kiva. Nyt ollaan Repouurolla ja tuolla mutkan takana pitäisi olla se Suomen pisimmän luolan sisäänkäynti. Enemmänkin tämmöisiä luolia. Toki jatkuu tonne kauas syvyyteen. Ei edes pohjaa näy tässä. Jos mä menen ekana, jos se romahtaa, niin... No sitten se kuolet sitten niin. Mut soitamme tunne. Mut joo. Useita tämmöisiä kivoja luolia. Tästä pääsi oikaisemaan toiselle puolelle. Tulkaa tytöt. Aika syvää luola. Onpas terävä jääpuikko. Tässäkin hienoja tämmösiä luolia. Täältä se jatkuu. Se jatkuu täältä noin syvemmälle. Täältä päästään tänne seuraavalle huoneeseen. Tuohon voi laittaa jalan tuohon kivelle. Siihen just. Kato miten syvälle tää menee tonne vielä. Se jatkuu vissiin tuolta. Siinä voi laittaa jalanriitu sen kivelle. Käy kurkkaa tonne, jatkuuko se siellä? Missä? Tuolla. Jyrkänteelle. Joo. Pääseekö siltä pois? Pääsee. Mennäänkö tuota kautta? Varo, ette tipaaha. Tää luola jatkoisi tonne vielä. Tuolta menisi toinen kerros. Niin ja siellä menisi alas. Aika vaarallinen luola. Mistä pääsee? Kiipeä. Täytyy vaan kiivetä. Pääsikö sinne? No, Noniin. Hyvin, ei se mitään se kaivaa. Tulkaa vaan. Alkaat tipu sinne. Sieltä me tultiin. Aika hieno paikka, eikä? Joo, siinä on, sieltä me tultiin alhaalta. Hieno paikka oli tää Repoaapa. Tässä taukoa piettiin se luolaseikkailun jälkeen. Marikan kanssa vähän nössöiltiin ja otettiin vuokratupa. Tytöt nukkuu kunnon eräilijöinä teltassa, mutta ensi yönä on luvattu lumisadetta ja 4 pisarilla vettä. Meillä on vähän surkea teltta, tytöillä on se mun parempi. Niin me nyt nukutaan Marikan kanssa sitten lämpöisessä mökissä. Ja tytöt nukkuu vihalla teltassa. Kävellään ennallistajan polkua takaisin sinne reitille tuon luolasetin jälkeen.
Ikola-ahoa lähestytään. Tässä Ikola-aholla pysähdyttiin syömään ja tytöt lämmittelee tässä kaasupolttimella. Vähän kuin freesi. Mäkrä kohaa tuolla eessä. Eilen mentiin siitä yli. Tänään itse asiassa mennään vähän eri reittiä. Että mennään tuolla se vasemmalta puolelta. Pysäyttiin lähteelle juomaan vettä. Riitu jo suoraan tosta purosta. Onko raikasta? Kohta ollaan siinä Ikola-ahon vuokratuolla. Me ollaan Marikan kanssa siellä yötä ja tytöt on teltassa siinä. Tää onkin oikein kiva paikka tää Ikola-aho. Kaskipeltoa tässä ympärillä ja sitten on tommonen iso kallio tossa ja siellä takana on Mäkrävaara. En tiedä kiivetäänkö vielä kattoo sinne maisemiin ja tää kämppäkin on tosi kiva. Ja aurinkovoimalla sähköt ja kaikki, niin kyllä kelpaa. Noniin. Mie uskallan. 1, 2, 3, nyt! Ai vitsi! Anteeksi. Mä oon siinä minun karvoja. Au! Tossa on tyttöjen teltta tossa takana. Tyttöjen kanssa lähdettiin kiipeä vielä tänne kalliolle. Täältä näkyy hyvät maisemat. Kello on 4:30 ja käyn kurkkaa, että miten tytöillä menee tuolla. Joo, kurkkasin. Marikalle tarjoltiin tää kahvisänkyyn ja tytöt on tässä takaajassa lukemassa ja juomassa kuumaa juomista. Aletaan pikkuhiljaa heräillä tässä 5 jälkeen. Heitä on lapsen käsiä. Internetis. Joo. Aha. Ihan eikä siellä muuttaa niin paljon. Saanko sotkea tän? Et sotke sitä. No eipä siellä kyllä sotkea. Niin on. Tätä ylämurhilta kohti ukkokolia ja lunta alkoi satamaan justiinsa. Kolit on tuolla eessä. Kohta lähdetään nousee niitä ylös. Täällä on aika talviset olosuhteet. Lunta tulee. Tiukkaa nousua tänne koleille. On pitkä ja tasaisen tappava. Tullaan huipulle. Viimeinen nousu. Viimeinen nousu. Ja se on Mäkrä ja siellä takana näkyy toi Pirunkirkon sijainti. Sieltä kaukaa me on tuolta tultu. Ja nyt tänään sitten takaisin. Aika pitkä reissu ollut tytöille. Ukkokoli huipulla. Siihen päättyi meidän kolinvaellus. Ollaan tässä luontokeskuksella. Käydään vessassa ja lähdetään etsiä jotain ruokapaikkaa.